No niin, terve taas tälle Vilja 294. Ja tällä kerralla vierellaan täällä maatilalla. Täällä on myös eräs ystäväni Starleaf 244 mukana. Starleaf 244 mukana. Ja nyt ollaan täällä katsomassa lehmiä. Tosiaan. Täällä on lehmien kanssa aika hauska. Niin, täällä on tosi hauska katsella, kun lehmät syö ja tosiaan. Annetaanpas niille vähän heinää. No niin, tossa sulla. Ole hyvä. Samu! Onko nää lehmillä nimiä? Ei mun tietääkseni. Rupee tappelee tosta huumaa. Tai on, mutta mä en ainakaan muista niitä. Mä muistin sanoa, että se on yhtä Samuuliksi. Samuuli, ei, se Niin tosiaan, tässä taisi olla tämänkertainen video. Se olisi meidän osalta sitten. Heippa!